Hei, tervetuloa eläinfysiologian histologian luennolle, jossa nyt aiheena on sidekudoksen erilaiset kudokset. Nämä sidekudoksesta, soluista ja sen ympärillä olevasta väliaineesta rakennetaan kolmenlaisia kudoksia, joista yhdestä ei tarvitse kauheasti välittää, koska tämä on kehitysbiologian asia. Emproolan sidekudos, siellä on mesenkyymiä, erilaistumatonta, ja sitten siellä on tämmöistä hassua limaa erittävää sidekudosta, vaikka mulla on just aikaisemmin opittu, että epiteelihän oli se, mikä, mikä oli limaa erittävä. No, sitten meillä on olemassa perinteinen varsinainen sidekudos. Tämä on just sitä sitkeätä ainetta. Meillä on löyhää sidekudosta ja jäykkää, joka on yhden suuntaista tai verkkomaista. Ja sitten meillä on olemassa erilaistunutta sidekudosta, joka on rusto, luu, rasvakudos, imukudos, verisolujen tuottava hemapoettinen kudos ja veri hyvin monenlaisia. Ja tämä oikeastaan tämä erilaistunut sidekudos kertoo sen, että miksi sitä sidekudosta on ihmisessä niin valtavan paljon. Näille kaikille on tyypillistä se, että siellä on solujen lisäksi sitä soluväliainetta, ja se soluväliaine on varmaan aika tärkeässä roolissa, vaikka ruston tai luun rakenteessa. Eli jos me katsotaan vaikka polvea, niin mitä siellä on? Ää, sellaisia rakenteita, jotka muodostuu sidekudoksesta. Siellä on tämmöistä löyhää sidekudosta, semmoista joustavaa ainetta. Sitten siellä on vaikka jänteissä tämmöistä jäykkää yhdensuuntaista sidekudosta. Sitten se koko polvi pysyy kasassa sen takia, että siellä on luuta. Ja sitten siellä on vielä rasvaa, siellä on rustoa ja siellä on verta. Sitten jos me ajatellaan, että me ollaan aikaisemmin opeteltu, että sen pinnassa on se epiteeli, niin ainoa mitä me ei ole käyty läpi on hermot. Ja lihakset, mutta niitä käydään läpi seuraavissa videoissa sitten. Jos ruvetaan katsomaan, millaisia nämä sidekudokset on ja miten ne toimii, niin meillä on tämä löyhä sidekudos, joka on tämmöistä hentoa pakkausmateriaalia. Yksi hyvä esimerkki siitä on suolen epiteelin alla. Tuossa on noita epiteelisoluja, jotka on noita lieriömäisiä, ja sen alla näkyy ihan erinäköisiä soluja tumat on siellä vähän sikin sokin ja ei niin kauhean tiiviisti, jolloin siellä on varmaan soluväliainetta myös. Ja jos me ruvetaan tämmöistä löyhää sidekudosta rupeaa katsomaan, niin siellä on, näkyy näitä vaikka fibroplastien, näiden sidekudossolujen tumia, ja ne on aika harvassa siellä. Siellä on pakko olla silloin paljon sitä soluväliainetta. Ja siellä aineessa menee erilaisia säikeitä. Siellä on paksuja kollageenisäikeitä, ohuita elastisia säikeitä. Ja sitten huomataan, että nämä kaikki mustat täplät eivät olekaan saman kokoisia, vaan siellä on pieniä soluja ja sitten vähän tämmöisiä isommalti iso, värjättyjä, värjäytyneitä tämmöisiä mastsoluja, niitä immunipuolustuksen soluja. Okei, okay. jos meillä on löyhää sidekudosta, niin meillä on pakko olla myös jäykkää. Ja tämä jäykkä sisältää paljon niitä kollageenisäikeitä, jotka risteilee siellä verkkomaisesti. Ja tästä on hyvä esimerkki on tämä ihon verinahka, jossa jos me otetaan hematoksyleeni eosinivärjäys niin eosiini värjää niin sen kollageeni punaiseksi ja siellä näkyy tämmöisiä köysiä, jotka menee eri suuntiin. Ja tätä esiintyy myös verinahan lisäksi myös monissa sisäelimissä, Eli sen ei aina tarvii olla ihan valtavan paksu sen kerroksen. No, tämän, jos se on tämmöistä verkkomaista, niin sitten tietenkin se voi olla myös yhdensuuntaista. Äh, eli silloin ne kollageenisäikeet säikeet menee samaan suuntaan ja silloin me saadaan sitä vetolujuutta yhteen suuntaan ihan älyttömän paljon. Ja näiden säikeiden välissä on fibroplastia, ne on ihan jonossa noin tummat se on ihan hyvin, voidaan kuvitella, että siellä niiden, ne on jonossa, niiden välissä kun on pelkkää punasta, niin siellä on niitä kolageenisäikkeitä, jotka menee tuolla ylhäältä alas. Ja tällä me saadaan niitä vetolujuutta yhteen suuntaan, saadaan tehty jänteet, saadaan tehty nivelsiteet, mutta niitä on myös rustoissa ja luussa ja, monissa elimiä ympäröivissä kapseleissa, eli me halutaan sitä lujuutta saada sinne. No näiden lisäksi meillä on tämmöinen retikulaarinen sidekudos, joka muodostaa sellaista tukiverkkoa. Sellaisissa elimissä on paljon soluja. Niissä rauhasissa imu imusolmukkeissa, maksassa. Meillä on semmoista ohuita ää, sidekudoksia, ää, jotka, joilla pidetään oikeastaan ne, kudokset, ne kudoksessa nämä toiminnalliset solut, niin pidetään ne jollain tavalla kasassa. Ja silloin tämmöisessä retikulaarisessa sidekudoksessa ruvetaan katsomaan, niin siellä yleensä löytyy kaikkia muita soluja myös mukana. No tämmöisten varsinaisten sidekudosten lisäksi meillä on nyt sitä erilaistunutta sidekudosta, joka on esimerkiksi valkea rasvakudos. Kaikkein helpoin histologinen näyte, mikä vaan voi olla. Tuommoisia tyhjiä ä, aukkoja, pyöreitä palloja. Ja idea siinä on se, että ne on tyhjiä sen takia, että kun me tehdään tämmöinen histologinen näyte, niin me käytetään orgaanisia liuottimia ja ne liuottaa pois sen rasvan sieltä ja silloin ne jää tyhjä tila. Ja tämmöisessä valkeassa rasvakudoksessa tämä on tämmöistä, se on yksi tämmöinen rasvapisara. Sen takia puhutaan tämmöistä unilokulaarisesta rasvakudoksesta. Ja se rasvapisara täyttää käytännössä koko sen solu ja litistää sen tumankin sinne reunaan. Ja tätä on monessa paikassa. Meillä on ihon alla, meillä on vatsa ontelossa, kämmenissä ja jalkapohjissa ja kaikkihan me tiedetään, että tämä toimii hirveän hyvänä energiavarastona. Mutta myöskin ihon alla, niin se toimii myös suojana. Ja itse asiassa yksi, mikä unohtuu helposti, niin vaikka jalkapohjissa, siellä on pakko olla kerros valkeita rasvaa, jotta nämä meidän jalan luut ei koko ajan tömähdä tuohon asfalttiin niin kovasti. Eli ne toimii myös iskuvaimentimena. Ja jos me katsotaan tätä valkeita rasvaa, niin siellä on se rasvapisara on siellä keskellä. Se on työntänyt nämä sen tuman ja kaikki soluelimet muut sinne reunoille. Ja se on helppo tunnistaa, tämmöiset tyhjät re reijät ei voi mennä minkään muun kanssa sekaisin paitsi keuhkojen. Ja nekin on ihan erinäköisiä. Nämä rasvasolut on älyttömän isokokoisia, 0,1 milliä on halkasia. Ja sen takia ne on hirveän helppo tunnistaa. Ja siellä se rasvapisara täyttää käytännössä koko sen solun ja siellä on diasyliklyserolia ja, kol ja kolesteroliesteriä. Ja miten, tämä, miten näitä ruvetaan täyttämään, niin on se, että jos meillä on veressä insuliinia, niin insuliinin reseptori rupeaa toimimaan näissä rasvasoluissa, ja silloin nämä rasvasolut rupeaa rakentamaan diasylkylyseroleja, kolesteroliesteriä ja pakkaamaan niitä tonne lipidirakkuloihin. No, jos meillä on valkoista rasvaa, niin meillä on myös ruuskeita rasvaa. Näytö onkin ihan erinäköinen. Tämä näyttää vähän niin kuin likaselta. Ja tässä ei olekaan semmoista isoa, valtavaa, tyhjää tilaa, koska täällä on näitä rasvapisaroitaankin monta. Ja se tuma ei olekaan silloin työntynyt sinne reunalle, vaan se voi olla siellä ihan keskellä. Ja syy, miksi tämä näyttää semmoiselta vähän likaselta, on se, että siellä on paljon muuta tavaraa. Siellä on paljon esimerkiksi mitokondrioita, joka aiheuttaa sen, että tälle saadaan semmoinen ruskea väri. Tämmöisessä kudoksessa, missä on ruskeita rasvaa, niin siellä on yleensä paljon verisuonuja ja tätä on paljon ennen kaikkea sikiöillä, vastasyntyneillä, sitten semmoisilla nisäkkäillä, jotka ää, nukkuu talvihorrosta. Ja kaikkihan me tiedetään, että ruskean rasvan idea on se, että me tuotetaankin lämpöä. No, vanhoissa koulukirjoissa yleensä on tämmöinen kuva, missä näytetään vastasyntyneellä, että ruskeita rasvaa on tuolla solisluun yläpuolella ja munuaisten ympärillä ja lapaluiden välissä. Mutta itse asiassa sitä löytyy myös monista muistakin kohdista. Ja sitä on arvioitu, että se on pari prosenttia vastasyntyneen painosta, mutta itse asiassa sitä löytyy myös aikuisilta ihmisiltä, varsinkin jos me ollaan liikunnallisesti aktiivisia. Ja hassupuoli tässä on se, että tämä tarina ei ole millään tavalla ohi, vaan itse asiassa me tunnetaan nykyään myös ruskean rasvan lisäksi BG-rasvaa. Eli siitä samasta kantasolusta voidaan tehdä joko ruskeita rasvasoluja tai BG-rasvasoluja. Ja niissä on pikkasen erilaiset säätelytekijät, mutta luultavasti se toimintaperiaate sitten sen lämmön tuottamisessa on ihan sama. Siellä on niitä ra rasvapisaroita, siellä on paljon mitokondrioita ja niin edelleen. No, rasval lisäksi me voidaan verrata, minkä näköinen tämä valkea rasva ja ruskea rasva nyt on. Huomataan, että näyttää ihan erinäköisiltä. Ää, yksi, mikä kannattaa, kun ruvetaan vertaamaan kahta näytettä, niin kannattaa katsoa ensimmäisenä se, että minkä kokoisia nuo mustat pisteet, eli ne ää, solun tumat, on. Ne niin pitäisi olla suunnilleen samankokoisia, jolloin me katsotaan suurin piirtein samaa tuota, suurennosta. Ja nyt noissa näyttää olevan tumien koko suunnilleen samankokonen, niin huomataan, että tuossa ruskeassa rasvassa vasemmalla noin solut on kymmenen kertaa pienempiä kuin tässä valkeassa rasvassa. Eli ää, tämä kertoo jo aika hyvin sitä. Ja sitten toinen on se, että valkeassa rasvassa se on tyhjä. Tässä toisessa se on täynnä kaiken näköistä. Eli kun siellä on pieniä, useita pieniä rasvapisaroita ja sitten siellä on paljon mitokondrioita, niin näyttää tämmöiseltä pilkulliselta. No rasvan lisäksi meillä on myös se ruusto. Ja tämä ruusto ja luu kehittyy aika samantapaisesti, mutta niissä on yksi ero on se, että se on eri kollageeni. Ajatus on se, että, että evolutiivisesti varmaankin tämä kollageeni ykkönen ja vitonen on vanhempia proteiineja. Sen takia niitä löytyy myös tuolta selkärangattomien rustosta, kun taas selkärankasilla, niin ruusto ja selkäjänne, niin se on lähinnä kollageeni kakkonen. Ja rusto on hirveän yksinkertaista kudosta. Siinä ei ole verisuonia ja sen takia ne vauriot on myös hirveän heikosti korjattavia. Murtunut nenä on murtunut näköinen aina jäiäisesti. ja iäisesti. Ja tämä rusto kehittyy. Miten se kehittyy on se, että meillä alki on alkion mesenkyymisoluja. Ja ne muuttuu kondroplasteiksi, tämmöisiksi rustosoluiksi, ja ne alkaa erittää kakkosta ja proteoglugaania. Ja meillä on kolmenlaista rustoa, meillä on lasirusto, joka on tämmöinen tyypillinen rustorakenne. Meidän esimerkiksi keuhko, henkitorvi, keuhkoputki, rustokalojen tukiranka, sikiön tukiranka. Ja sitten meillä on elastista rustoa, jo, jossa onkin soluväliaineessa elastiinia. Ja tästä on hyvä esimerkki korvalehdet. Ja kolmas onkin tämmöinen säikeinen rusto, joka alkuun tuli mieleen, että hei, tähän näyttää tämmöiseltä jäykältä yhdensuuntaiselta sidekudokselta. Nämä säikeet onkin nyt tässä rustossa järjestyksessä. Ja, ja sitten siellä on vielä kollageeni ykköstä, mikä taas viittaisi vähän niin kuin luuhun. Ja tätä on paljon siellä, että me kiinnitetään pehmeitä kudoksia luihin tämmöisellä säikeisellä rustolla. Mutta se ei ole se kaikkein tyypillisin. Jos me ruvetaan katsomaan, minkä näköinen on rusto, niin siellä on paljon tämän solun ympärillä on tämmöistä tummaksi värjäytynyttä ruston perusainetta, ja sen, siinä perusaineessa on tämmöisiä onteloita, tämmöisiä lakunoita tai kondroineita, joiden sisällä on näitä ruustosoluja. Ja niitä ruustosoluja on siinä lakunassa joko yksi tai jossain tapauksessa voi olla kaksi, kun se on jakautunut. Ja kun katsotaan vähän laajemmin sitä rustokudosta, niin sen päällä on tämmöistä jäykkää sidekudosta, tämmöistä perikondriumista. Ja kun tämä rustokudos lähtee kasvamaan, niin idea on se, että me voidaan kasvaa, kasvattaa sitä tuolta pinnalta. Ne Kondroplastit voi tuottaa uutta rustoa sinne vanhan pinnalle. Tai sitten tuolla alempana nämä jakautuneet kondrosyytit tuottaa uutta rustoa, kun ne jakautuu jakautuihin tuottaa sitä ruston väliainetta. Okei okay. Ruston lisäksi me, meillä on tietenkin luu. Ja nämä livittyy toisiinsa siinä, että kun, jos me ajatellaan meidän yksilön kehitystä, niin vastasyntyneillä nämä meidän luuranko on pitkälti rustoa, ja tämä rusto luutuu pitkien luitten osalta sillä, että me saadaan sinne lisää kalsiumia. Mutta tämä ei ole koko totuus. Me saadaan tuosta sidekudoskalvon sisällä tapahtumaan myös ohuille luille luutumista. Eli ei välttämättä ei tarvi aina tämmöistä rustovälivaihetta. Esimerkiksi leukanluu on hyvä esimerkki. Ja miten tämä, mistä tämä luusto, luu koostuu? Niin me ollaan koulukirjoista opittu, että meillä on kolmenlaisia luusoluja, kaikki on osteoita. Osteoblastit, eli nuoret solut, osteosyytit, eli vanhat solut, ja sitten tämmöiset osteoklastit, jotka on tämmöisiä makrofageja. Ja sitten meillä on luute, luissa meillä on paljon soluväliainetta. Se on 60 prosenttia hydroksyapataattia. Huomataan, että sen kemiallisessa rakenteessa on paljon kalsiumia. Sitten siellä on fosfaattia ja sitten siellä on Eli tänne tarvitaan se foskalsium, äh, kalsium näiden ruitojen kehittämisessä. Mutta sitten siellä on tämä 40 prosenttia, on orgaanista soluväliaineita, siellä on kollageenisäikeitä, siellä on proteoglugaaneja. Jos me ruvetaan katsomaan, millainen, mitä tapahtuisi, jos meillä ei olisi näitä orgaanisia tai epäorganisia aineita, niin jos meillä ei ole kalsiumia, niin me saadaan tämä luu solmuun. Ja jos meillä ei ole kollageenia, niin me saadaan tämä luu hirveän hauraaksi ja hajoaa helposti. Ja tämä nyt on, hyvin kertoo sen, että se meidän vanha totuus, että me tarvitaan kalsiumia, jotta me saadaan pidettyä luut vahvoina, ei pidä paikkaansa. Me tarvitaan siihen proteiineja. No, Luita ja sitä ympäröivää sidekudosta jaotellaan eri tavoin. Me ollaan koulusta varmaan opittu anatominen jako, että meillä on olemassa tiivis luu ja sitten meillä on luun keskellä on tämmöinen sieniluu. Toinen tapa, meillä on tämmöinen hieno rakenne, mitä me voidaan jakaa. Meillä on tämmöistä primaarista luuta ja sekundaarista luuta. Ja lisäksi me voidaan jakaa tätä luuta ympäröivää sidekudos niin, että se sidekudos, joka on sen luun sisällä, on tämmöinen endosteum ja ulkopuolella on peristeum. Miten näitä ohuita luita pystytään muodostamaan? Idea tässä on se, että nämä nuoret luusolut esiintyy tämmöisenä kasaumina tämmöisenä, ja erittää sinne soluvälitilaan tämmöistä osteoidin ainetta, joka kun sinne tulee kalsiumia, niin se kovettuu. Ja silloin nämä luusolut jää sinne jumiin ja niistä tulee osteosyyttejä. Ja sitten täällä ympärillä oleva sidekudos muuttuu uusiksi osteoblasteiksi. Ja sitten sinne rupeaa tulemaan verisuonia, niin se verisuonet estää, että tämä osteoidi ei kovetu. Jolloin sinne keskiosaan jää tämmöisiä onkaloita, tämmöisiä ansoja. Ja pinnalla ne osteoplastit kehittyy täksi periosteumiksi, ja tämä periostum muodostaa tämän suojakerroksen ja lopulta nämä verisuonet kasautuvat siellä keskelle ja muodostaa luuytimen. Entäs sitten paksut luut? Idea tässä on se, että meillä on rustokudoksen pohjalle, ruvetaan rakentaa näitä ää, paksuja luita. Ne ei tule niin, että ne rustosolut muuttuisi luusoluiksi, vaan ne tulee niiden tilalle. Tämän ruston päähän muodostuu tämmöinen rustokalvo, perikordium, ja se on ne rustosoluja ympäröivä kudos kalsifioitu, eli kovettu. Ja sitten nämä rustosolut ei saa ravintoa, vaan ne kuolee pois. Silloin sinne jää tyhjää tilaa, jonne tunkeutuu verisuoni, joka tuo sinne luusoluja. Sitten, kuten rusto kasvaa, se hiussuonet lävistää sen, ja sitten Tämä ruustokalvo muuttuu tämmöiseksi luuta muodostavaksi periosteumiksi, primaarista luutamortaan muodostamaan. Ja myöhemmin tämä sama kehitys jatkuu siellä luun päissä, ja sen takia puhutaan tämmöisestä sekundaarisesta luun muodostamisesta. Vola! Eli me voidaan jakaa tämä rakenne lopulta niin, että meillä on pinnalla sitä tiivistä luuta ja keskellä tätä sieniä. Tai sitten me voidaan jakaa sen hienorakenteen mukaan. Siellä primaarisessa luussa ei ole mitään säännöllisiä kerroksia, näitä lamelleja, ja vaan siellä on sidekudosta, siellä on näitä osteoplasteja muodostuvaa pinnalla ja, ja, ja niin edelleen. Ja sekundaarinen on se meidän perinteinen, mitä me ollaan totuttu, missä on näitä Harvisin kanavia ja Volkmannin kanavia ja niin edelleen. Ja tämmöisiä vuosirengasmaisia kehiä. Miten tämä sekundaarisen ruudun rakenne toimii? Meillä on siellä Harvesin systeemi, tämmöisiä kanavia, joissa ne verisuonet ja hermot kulkee, ja sen ympärillä on tämmöisiä lamelleja. Ja sitten siellä on tämmöisiä poik poikkisuuntaan olevia Volkmannin kanavia, jotka alkaa sieltä periosteumista tai endosteumista ja yhdistää näitä Harvesin kanavia. Ja nämä peruslamellit. Kiertää koko luun ympäri. Ja nämä välilamellit sijaitsee siellä harvisin lamellien välissä. Ja ruvetaan katsomaan tarkemmin. Okei, okay. meillä on siinä tiivisluu luu ja Sieniluu, ja sen ympärillä on periosteon kalvo, sisällä on luuydinontalo. Jos ruvetaan katsomaan tätä tarkemmin täältä, niin meillä on tämä. Ulkona oleva kalvo tai periosteum, siinä on kaksi kerrosta. Siinä on tämmöinen säijekerros ja sitten tämmöinen luuta muodostava osteogeeninen kerros. Sitten siellä näkyy olevan pystysuunnassa meneviä näitä Harvesin kanavia, poikkisuunnassa meneviä Volkmanin kanavia ja siellä menee näitä verisuonia, laskimoita, valtimoita. Ja niiden ympärille muodostuu näitä Harvesin systeemeitä ja Siellä on näitä tällaisia välilamelleja ja peruslamelleja. Peruslamellit kiertää aina, aina tämän, ää, yhden tämmöisen luuson kanavan, ää, harvesin kanavan ympärillä ja sitten nämä välilamellit on siellä jollain täytetty, kun ei voida tehdä pelkkiä ympyröitä vierekkäin. Ja idea silloin siinä on se, että me on tämä ää, osteosyytti on siellä keskellä ja siitä lähtee reijät, eli se ei jää sinne ihan kokonaan umpeen, vaan saadaan sitä ravinteita eri puolille. No niin, siinä meillä on tästä sekundaariluuta, jossa huomataan, että siellä on näitä ympyröitä, siellä on näitä ää, tota, Volkmanin kanavia ja Harvesin systeemeitä. Ja tämmöinen Harvesin kanava, ja harvisin systeemi on se, millä, minkä, minkä avulla tämä luu on hirveän helposti tunnistettavissa. Siinä on se keskellä se kanava ja sen ympärillä on näitä luusoluja näiden lamellien, lamelli, lamellikerroksissa. Kiitoksia.